Tulin tänne pihalle katsomaan, kun Ähry ja Tuhru laittaa takalippa. Mitäs se takalippa tulee irti jo? No, se on, kato. Eikö, mitäs sen tokee? Vilkut on vielä kiinni. Vittu, tää on tyhmä tää Dessin oli takalippa. Tänne. Se on tänne asti. Nyt on akkukotelot sun muut, niin piti vetää sahalla. Vitun tyhmästi. Juu, eikö? No niin on. Kato, hyvin, hyvin toimi. Joo, toimii. Toimii! Mullekin tulee pöketti. Ostappa juuri boosteri. En ois varmaan ostaa. Ostappa 70 jokin. Naukuu. Mitkä sä muuten naukas? Hei, me tarvitaan nyt läpipulta. Mikähän siinä on, Jora? Mites menette, millä te menette saada reijät siihen läpipulteelle? On jo. Tulee kohille. Tulee kohille. Mutta se on vähän huono, kun siinä on kilven kulma aika. Tuosta noin läpipultit. Onks tuohallaan ne reijät? On suunnilleen. Pienet läpipultit ja prikot. Katoppa, laita se sinne. Ei, mutta se tulee niinku... Katoppa tonne, jää vähän laittamaan kulma, mutta ei se ketään haittaa. Niin tuleeko se toi läppä vielä siihen päälle? No. Juu. Totta. Ei se näy etes sieltä, saatana. Muuten marjo. Moro! Ajaa, sulla oli asiaa varmaan. Niin tarvittais läpipultteja. Avaimet tänne juu. Hei, no mä lähden sisälle niin äärätkää, hakekaa läpipultteja. No, mennään kattomaan. Se on morjens.